Sama. Eikö se on se myrsky, josta tulee se hävittäjä? Et sä näe mitään, sä vaan katot periskoopista. Periskooppi nousee. Nein! Ich bin tot! Ja, nein, nichts! I will die! I must... Peli on täysin menetetty. Vittu, mitä mä nyt sanoin? Sitten on hiljaisuus. 24 tuntia myöhemmin. Sitten tulee... Nosta se vitu periskooppi. No, mutta se on taas spoot meneillään vai? Eikö täällä itse asiassa nyt on se kohta kun se torpedoi sen tankkeri mikä on. Se on tulessa. In the springen där. I will die! I will die! Torpedo sinne nyt. Hei, kunnon räjähdyselementti. Noniin, Okei, joo, kiitos. Okei, Ja paina stoppia. ei noin näkee. Das Boot on noussut pintaan, noin, ja nyt ollaan satamassa. Ja hei, mä tarvitsen joku lentokone. Anna mulla avaimet sen vaikka. Okei. Auki kolkkis. Kovaa kuvaa. Hei, nyt ei booli ei saa säästää. No niin, eiköhän se ollut siinä pojat. Paina stoppia. Tähdet! Onko vielä siinä? Paina sitä stoppia. No okei. Joo. No niin. En oo ikinä nähnyt Jamin suussa munaa. No niin, kato. Tätä lyhytellä vaan näyttää